Tällä videolla mä näytän tän yhden päivän ajan, eli kun mä oon vähän reissaamassa Helsingissä. Mä ajattelin, että ystävänpäivä olisi kiva katsoa, mitä tulee syötyä. Tietää jo vähän kaikkea, mitä vaihtoehtoja täällä on. Mut mä oon tosiaan vasta syönyt aamupalan. Oli yhdessä tosi kivassa semmosessa vähän kirppisen taidennäyttely kahvilassa Uudenmaan kadulla. Niin siellä mä söin mukkapalan ja chai latte. Et nyt ainakin vielä kunnon feast illalle. Katsotaan, mitä ravintolaita tai kauppoja tässä on lähellä, mitä mä keksin. Löysin Boulevardin Uffilta tällaiset yöhousut ja yöpaidan. Tää ei ole se paita, mut se paita on samanlaisesta materiaalia kuin nämä housut. Aika hyvä löytö. Tässä on mun Airbnb. Ullanlinnasta 100 luokkaa yö. Ei sinänsä paha, että tyylikäs, siisti kämppä, on sohvaa, minkä voi vesi levittää ja on sänky kahdelle nukuttavaksi. On taulu, jos unohtaa miltä luonnos näyttää. Siellä on vähän kasvia ja sellaista ruokapöytää. Ihan kiva, kompakti. Nyt siihen aiheeseen, mitä mä syön tänään. Ystävänpäivä yksinäni. Mitä mä syön, kun mä haluan kohdella ystävää itseäni niin kuin ystävääni. Katsotaan, mitä mä ostin. Eli mä ajattelin, että on 2 ruokavaihtoehtoa, joista mä ehkä teen kummatkin. Gnocchi, pastaa, perunapastaa, johon tulisi sitten tällaista munakoisoa sekaa ja kirsikkatomaattimurskaa plus kaurakerma. Sitten tulee tosi hyvä kastike. Mä olisin ostanut basilikan, mutta se jotainkin unohtu. Mutta joo, täällä on vissiin kuitenkin maustetta tai jotain. Oliko täällä oregano vai mitä täällä on? Joo, oregano löytyy. Ja. Eli sitä sitten. Ja toinen ruokavaihtoehto, risinuudelit, semmoiset al dente. Ja sitten tofu, marinoitu. Paistaisi tätä semmoisina kivoin chunksei. Sitten edelmäpavut, mitkä nämä on ihan pelkiltäänkin. Vähän sokeria. Tai paljon sokeria ja vähän suolaa paistaa pannulli. Näistä voisi tulla sellainen yksi ruoka. Ai niin, sitten oli vielä tällainen. Meni vähän helpon kaavan kautta ja tuossa jotain nyt purkissa kaikki maut vaikka. Eli tällaista. Katsotaan, teekö mä tän. Mutta voi hyvin mahdollista, että mä teen kummatkin. Sitten mä ostin. Tai no kerrotaan sen jälkiruot. Ei jälkiruot, mutta aamupalaa. Sitten ihan vaan koska mä rakastan vadelmia, niin kannattaa ostaa sitten niitä. Sitten mä halusin suklaata. Niin mä kävin tässä Laivurin valintakaupassa. No Eiran sairaala on vastapäätä, sanotaanko näin. Niin tällainen löytyi. Kauraomena suklaa riisikeksi. Niin kuin, vähän niin kuin riisikeksi. Eiku riisi. Riisisuklaa, mutta kaura. Ja sitten juhlajuomana. Tadaa! Elikkä Pink Lemonade. Vähän siksikin ostin tän, koska mun vesipulla olisi syytä vaihtaa, niin tässä tulee mun uusi vesipulla sit myös. Ja sitten teetä juodaan myös. Täällä on aika upea tää tee. Vedenkeitin. Piparminttu teetä. Tää aika hyvä menu ystävänpäivälle. Vaikka yksin, vaikka itse sanonkin. Vaikka yksin olenkin ja itse sanonkin. Tehdään semmonen, koitetaan tehdä semmonen. Semmoinen klisee-naps. Siinä on nuudelit tofulla. Ei siitä sen enempää. Tosi hyvä kastike tuli. Helppotekoiset ruuat nyt oli. Et nyt niinku vähän silleen vedettiin helpomman kautta. Mutta ei se mitään. Maku edellä ja vapaa-ajan vietto edellä. Ruuanlaitto oli myös tosi mukavaa. Testataan tätä Pink Lemonade. Ihan hyvä oli laittaa ruokaa tässä. Suhti. Onko tilavakeittiö? Ei mitään ihmeellistä. Kattiloita ja pannuja oli ihan sopivasti. Cheers. Hyvä. Mutta mä vien nyt itseni treffeille. Jonnekin kaukaisuuteen, missä on pöytä. Ehkä mä menen kyllä sohvalle, mut anyways. Aika hyvät ruuat tuli, pakko sanoa. Mä oon tässä lähellä kerran käynyt
yhdessä sellaisessa huippuravintolassa syövässä näitä gnocchi tai gnocchi, whatever you like to say. Niin jotenkin kiva tulla tänne seudulle taas ja syödä vähän samantyyppistä ruokaa. Yksi miellyttävistä alueista Suomessa on Helsingissä. Kävin täällä paljon iltalenkeillä aikoinaan. Vuosi sitten vielä asuin täällä. Varmaan syö vielä jotain jälkiruokaa tai tälleen näin. Et en tiedä, onko nämä mun viimeiset ruuat tänään. Kuitenkin oli kiva, kun seurasitte, mitä mä söin tänään. Niin mikä parempi, sen parempi päivä muistella menneitä kuin tää ystävän päivä. Ja vähän pohdiskella, että mitä se tarkoittaa olla itsensä ystävä. Olla ystävä muille. Pieni filosofinen pohdilma tähän. Ei sen kummempaa. Mä alan nyt syömään.